Tanssia edessäni tänään täällä Raisiossa. Tilanne on meille erityinen, sillä haluamme samalla ilmoittaa, että olemme päättäneet kilpailuuramme. On hienoa saada kiittää kuluneista vuosista kilpaparketeilla juuri täällä Turun suunnalla, mistä olemme molemmat kotoisin, ja erityinen ilo on tehdä se Tanssirosaura Boleron kisoissa, joka on Samin kasvattiseura. Sami ja Jutta jatkavat, että olemme tansseet yhdessä 14 vuotta, joista viimeiset 10 vuotta ammattilaisina. Sami aloitti uransa juuri täällä Turussa vuonna 1990 ja Jutan kotiseura on Salon tanssiurheiluseura Swivel, josta matka on jatkunut tanssien vuodesta 1992 asti. On siis tullut pyrähdeltyä muutamissa kilpailuissa näiden vuosien aikana. Haluamme lausua kiitokset kasvattiseuraaville Bolerolle ja Swivelille. Kiitos tanssikipinän sytyttämisestä ja kannustuksesta. Kiitos myös aikaisemmille tanssipareillemme. Ja heidän viestinsä jatkuu. Tahdon kiittää vanhempiamme ja perheitämme. Kiitos teille siitä hiljallisesta tuesta ja avusta, mitä olette antaneet niin kärsivällisesti joka hetki. Vaikka tähän lajiin hurahtaminen onkin tarkoittanut, että emme näe nykyään kovin usein, olette aina mukana tanssimassa kanssanne. Liian harvoin muistamme sanoa kiitos kaikesta tuesta. Olette rakkaita. Meillä on ollut onni saada harjoitella ja opiskella tansseja huippupaikassa Balanssistudiolla Helsingissä. Treenisalilla vietetyt hetket ja hieno yhteishenki eivät unohdu koskaan. Lämpimät kiitokset myös Balanssistudiolle ja kiitos ihana treeni- ja kisakumppanit ystävät. Olette auttaneet enemmän kuin uskottekaan. Kisauraamme mahtuu monenlaisia hetkiä, niin voittoja kuin tappioita, mutta tärkeämpää kuin mikään titteli on se, miten tanssi on rikastuttanut elämäämme. Olemme olleet todella onnekkaita saadessamme avuksemme maailman parhaat opettajat. Haluamme kiittää kaikkia meitä opettaneita, erityisesti Anne Glivia, Giancarlo ja Luisa Barbieria, Monika Niedamia, lajimme ulkopuolelta kahta hyvin viisasta miestä Roger Talia ja Teddy McNamaraa. Erityiskiitokset kuuluvat valmentajillemme Harri ja Nina Antikaiselle. Olette vuosien ajan jaksaneet viedä meitä eteenpäin korvaamattomalla avullanne ja läsnäololla olemme kasvaneet valtavasti niin tanssina kuin ihmisinä. Ilman teitä emme olisi tässä. Kiitos Harri ja Niina, kiitos kaikki opettajamme. Kiitämme myös Suomen Tanssiurheiluliittoa kilpauramme tukemisesta amatööriaikana ja Suomen Tanssiopettajan liittoa ammattilaisvuosina. Kiitokset sponsoreillemme ja kaikille uraamme tukeneille tahoille. Vaikka kisaaminen nyt kohdaltamme päättyykin, tanssi jatkuu, haluamme osoittaa kiitoksemme vielä tanssien show-numeron, jolla osallistuimme viime syksynä Classical Ballroom Showdance MM-kilpailuihin sijoittuen semifinaaliin. Ja meillä on siis kunnia nähdä Evita-musikaalin perustuva esitys Viva Evita, eläköön Evita ja ennen kaikkea eläköön tanssi, kuten he itse sanovat. Olkaa hyvä. Sami.